Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan Heilan lukion vuoden 2016 vanhojen tansseja. Me toimimme tänään juontajaparina. Minä olen Aleksi Kolunsarka ja tässä on viettävä parina alisalaisia. Seuraava pitkän perinteen Suomen lukiossa omaava tanssituokio johdattaa teidät hovi- ja salakitanssien kiehtovan maailmaan. Ennen ensimmäisiä tansseja esittelemme teille illan tanssiparit. Emilia Stol ja Sami Salminen. Helge Aaltosetelä ja Tuukka Laukkanen. Emmi Hentilä ja Santeri Mailer. Lumi Liikanen ja Joonatan Sihvonen. Lotta Tauriainen ja Aki Ääpälä. Emma Husu ja Teemu Laakkonen. Julia Lehto, Mimosa Leppäkorpi ja Riina Lamminen. Janita Vilkman ja Toni Koskenniemi. Janina Lehtinen ja Jukka Jalkanen. Inka Hokka ja Kasper Kattola. Noora Kokko ja Kristian Kouhia. Merileija Ikonen ja Alvar Kässi. Veija Koskenniemi ja Atte Virtanen. Emilia Lehtovirta ja Jarkko Aalonen. Helmi Keränen ja Jere Koskinen. Venla Valkjärvi ja Samu Vilenius. Salla Karhu ja Joona Halla. Satu Ruuskanen ja Lenni Vormanen. Sara Seper ja Kimi Paasonen. Venla Rossi ja Anni Jorpberg. Veera Suni ja Max Tolberg. Milja Luukkonen ja Jesse Kontinen. Katja Lahti ja Tomi Haikanen. Viivi Sukari ja Jani Hietanen. Lotta-Kaisa Ylisiunua ja Olli Kiuru. Pia Haikka ja Lassi Burman. Julia Takala ja Mauri Ojapalo. Arina Kinovitskaja ja Samu Toivonen. Varppo Kiviharju ja Aatu Lehtinen. Elli Idenpirtti ja Aaka Junttila. Ilma Närhi ja Juuli Saaminen. Jaisa Nykänen ja Tommi Kivinen. Sanni Moilanen ja Aleksi Hietala. Iida Lilleberg ja Aleksi Heek. Noora Irtola ja Tomi Tikka. Tiia Toivonen ja Jami Pesonen. Suvi Vaittinen ja Atte Kansenhala. Avaustanssiksi tanssimme Polkka Masurkan. Thank you.
Seuraavana vuorossa on melko nopeatempoinen viiden valssi. Thank you.
Fortune!
call me on my cell phone. Late night when you need my love. I know when they holler at me. They can only be one day. I know when they holler at me. They can only be one day. Watch me now.